Huomenta, uusi päivä alkanut. Ja ihania, ihania biisejä unessa. Sama biisi. Suomeksi ja enkuksi. Se oli silleen, että se laulu aluksen ja sitten siinä oli laulu suomeksi, että oli joku brittiläinen artisti tai joku messis, niin, se lauloi se sitten enkuksen jälkeen niin kuin samalla fiiliksellä ja sehän mätsäsi aika hyvin. Ja, mä vedän sen nyt tässä akapellana vai miksi sitä kutsutaan ilman musiikkia. Ja katsotaan miten lähtee. Ihana fiilis. Mä oon onnellinen, mä oon onnellinen, mä oon onnellinen. Mä oon iloinen, mä oon iloinen, mä oon iloinen. Kaikki varjot siirtykö, varjot siirtykö, varjot siirtykö. Tuolla tyylillä. Sitten siinä oli jotain muutakin pientä, mutta ehkä vähän eri tavalla, mutta toi oli se pointti siinä. Ja sitten I'll be lucky, I'll be lucky, I'll be lucky. I'll be happy, I'll be happy, I'll be happy. Oh, sados pikaan, oh, sados pikaan, oh, sados pikaan. Tohon tyyliin. Ja siinä oli vähän sellainen poppityylinen se beat taustalla tälleen. Aika mukava. Ja sitten se jotenkin lähti kiertää sen, se artisti on aika tunnettu brittiläinen tälleen, se lähti kiertää se enkkuversio, mikä oli nauhoitettu siitä, niin sitten siitä oli tehty joku jonkinlainen remixi, mutta se oli sitten ihan pilattu siellä ulkomaissa, niin kuin ne sanat ei kuulunut siihen enää. Silleen niin kuin se oli semmoinen ihme vokaaliremiksi tehty siitä, että ne sanat ei enää ollut niitä sanoja. Kun se kuuli se eka kertaa, että vittu, mitä nää on tehnyt tällä biisillä. Et se tuntui siltä, että se niinku Musa Hollywood halusi siellä sen tuhota sen biisin. Se oli liian onnellinen, positiivinen, niin siihen piti saada jotain semmoista pientä. Mutta ehkä se oli vaan se biisi alku, että se lähti silleen I'll be ki, I'll be ki, I'll be ki, I'll be ki. Ja sit se, ehkä sitten sen jälkeen sit se vasta lähti, että I'll be lucky. Et siinä oli se, mutta ainakin se eka minuutti kuulosti siltä, kun siinä kudeltiin sitä sit siellä. Mutta. Ja se tyyppi oli sitten just se tyyppi, mikä beatboxaa myös. Beatbox oli siinä samalla sitä vähän sitä taustaa sinne. Bassoon. Ja mulla on unissa ollut se, niin kuin se, mitä mä kutsun jukeboksaajaksi, mikä pystyy tuottaa omalla äänellään täydellisiä biisejä. Sillä tavalla, että se tuottaa ne sanat, taustat, kaikki samaan aikaan. Ja se on opettanut sitä filosofiaa, millä tavalla se toimii, koska sehän kun sä kuuntelet kuulokkeella jonkun biisin, ja sitten siinä tulee basso, siinä tulee melodia, siinä tulee laulu, siinä tulee mitä tahansa. Silti sä kuulet sen yhtenä äänenä. Sieltä ei tuu niinku. Se on silti yksi äänialto samaan aikaan. Sä vedät sen äänialoksi, sä näet ne jutut tälleen, niin se on vain yksi äänialto. Eli pointti on se, että jos sulla on basso, niin sehän on tietysti yksi niinku bum. Se on yksi. Sitten jos on melodia, niin se on niinku vaikka tuolle. Se on yksi. Sitten kun ne on päällekkäin, se on silti yksi, mutta se kuulostaa siinä on sama aika. Eli sitten se menee. Esimerkiksi tolleen. Eli sitten pitää löytää vaan ne jutut, miten se mätsää ja
miltä se kuulostaa, kun se ääni risteää, eli se on sitten oma äänensä, se on niinku ja uu ja on eri. Eli tolleen se menee. Pitäisi varmaan harjoitella itsekin beatboxia. Mä koitan, se, toi musiikki siellä on tulossa mulle takaisin kyllä. Se on se, mitä mä oon tässä loitsimassa itselleni. Et ehkä se on se, mitä mä oon äänessä jukeboksoja entistelemään. Ja se on todella taikaa, miten se osaa ne jutut. Mutta sitten siinä on myös sitä haasteita ja sitä, mitä se hakee, sitä, mitä se kasvaa, se tyyppi. Vaikka se kehittyy musajumalaksi, niin siinä sitä kusetetaan, kaikki ei luota siihen, jotkut pelkää sitä juttua, jotkut ei ymmärrä sitä juttua, välissä ei halua, että sitä ymmärretään ja se ohjaa sitä. Se nääntää esimerkiksi, jos se on jossain baarissa, missä on joku biisi, niin se on kehittynyt niin paljon, että se pystyy ohjaamaan se äänen sinne kajariin. Eli se, miten ääni kulku menee myös, että se lähtee hiljaisena tonne ja sitten se kovenee sen kajarin kohdalla, että porukka ei tiedä, että se tuottaa sitä. Ja se on hienoa, koska siellä sitten jossain baarissa on joku Matti ja Tepon biisi ja sitten yhtäkkiä, hei, miksi täällä on Matti ja Tepon transremiksi? Mä en ole koskaan kuullut tätä biisiä, ne saa tämä biisi, josta en mä tiedä, mun mielestä tämä piti olla normiversio. Mä laitoin kyllä normiversion soimaan, että niin kuin tällaisia juttuja. Ja sitten sekä monissa semmoisissa isoissa ulkotapahtumissa, mitkä on niinku semmoisia vähän niinku puistoalueet, missä on ehkä eri muun puolella, missä on isot kajarit ja muuta. Ja siellä se käy vetää sitten omia juttuja. Siellä se tykkää musiikin keskellä tehdä oma musiikki omassa tilassa. Sitten se vähän auttaa, että siihen tulisi vähän niinku, että jos tulee ohikulkijat ja muut, niin ne pääsee siihen musakuplaan, missä se on. Se on aika ujo sen oma jutun kanssa, vaikka se osaa sitä todella hyvin. Mutta se pelkää sitä palautetta, se pelkää myös positiivista palautetta. Siinä on vähän samat traumat ollut kuin mullakin, eli se on niinku, kun mennään tosi tärkeisiin ja hienoihin ja isoihin juttuihin, niin se pelkää negatiivista palautetta sekä positiivista palautetta. Ja mä muistan, mikä trauma se oli, missä se johtuu. Ootas, mä koitan kaivella sen. Niin se oli se, että kun mentiin positiiviseksi, niin sitten oli se rovio poltto kokemus tai Jeesuksen ristiin naulitseminen. Että aika monella on DNAssa nyt se, ja energiassa on Jeesus-energia. Tai noita rovioenergia tai miksi tahansa, mitä tahansa haluaa kutsua sitten. En sano, että olen Jeesus. Sanon, että me kaikki ollaan Jeesuksia. Meissä kaikissa on se positiivinen energia, mutta joka tapauksessa ne traumat on korjattu meidän DNAhan myös, että me voitaisiin käydä se sama prosessi uudestaan ilman sitä kiduskuolemaa. Puhdistaa se, myös se Jeesuksen kokemus siitä Jumalan energiasta. Jeesus ei itse puhdisti sen myös kyllä, mutta että me voitaisiin myös puhdistaa sitä ja sitä traumaa, mitä meissä itsessämme on, liittyen entisen elämiin. On se sitten Jeesus tai mitä tahansa. Niitä traumaattisia kuolemia, mitä on tapahtunut, kun asiat on mennyt hyvin. Kun me ollaan saatu näkyvyyttä, me ollaan jaettu rakkautta, me ollaan tehty omasta sisimestämme jumalallisia tekoja. Jeesuksella oli se, me muutti veden viiniksi, se pystyi parantamaan ihmisiä. Jossain toisissa rinnakkaistodellisuudessa ja muissa, niin meitsi on tuottanut täydellistä musiikkia sulla. Sitten on näitä, missä on levitoitu, niin edespäin. Ja tietysti kun tullaan semmoiseen kulttuuriin, missä ei ole yleistä, niin on vähän sitten pelottavaa siinä omat haasteensa, niin kuin Jeesuksellakin oli. Mutta tarkoitus on nyt tuoda tänne kulttuuriin entistä enemmän näitä ihmisiä, jolloin se nähtäisi normaalimpana, jolloin ihmisillä avautuisi ne voimat, niin kuin Jeesus sanoi, kaikki mitä minä voin tehdä, te voitte tehdä ja enemmän. Ja hänen viestinsä vääristeltiin sitten siitä myöhemmin myös, että kun hän koitti opettaa sitä, että me kaikki ollaan jumalkipinä, me ollaan kaikki Jumalan poikia. Niin sinne Raamattuun jätettiin vain se, että hän on Jumalan poika. Jolloin kirkko pystyi käyttämään sitä hyödyksi, että se pystyi tekemään uskontoja ja
pelottelemaan helvetillä ja kaikkea muuta, että ne sai kolehtia ja rahaa ja hyötyä ja valtaa ja sai ihmisille pelkoa luotu. Se ei ollut Jeesuksen tarkoitus. Jeesus oli itse tämmöisessä instituutiossa heittämässä pöytiä ympäri ja oli niitä vastaan. Koitti opettaa siellä asioita myös. Jeesus ei olisi halunnut tämmöisiä instituutioita. Ja jokaisella tietysti voi olla se oma yhteys Jeesukseen ja on hienoa ollakin. Mutta älkää ottako sitä kirkkoyhteyttä, ottakaa se oma yhteys. Se on mitä Jeesus opetti. Voi uskoa siihen taivas helvetti juttuunkin, sekin on. Sitten jos jokainen uskoo siihen, niin uskoo siihen. No siellä taivaassa ainakin ne voimat on käytössä meillä. Siellä ollaan sitten lähempänä Jumalaa. Siinä energiassa tietysti ollaan lähempänä Jumalaa, totta kai. Mutta tämä voi olla se taivas. Täällä, missä me ollaan nyt, voi olla se taivas. Täällä me voidaan olla sitä energiaa. Mieti. Tässä elämässä, nyt. Harjoitellaan laulua, harjoitellaan beatboxia, mitä tahansa. Mikä tahansa tekee meidät onnelliseksi, tehdään sitä. Nyt on tosiaan paasta 3. päivä menossa. Alkanut juuri, olen herännyt, kello on jotain. Katsotaan, näinkö mä tuosta. 14.34. Valvosin johonkin 5 aamuun ja luin katin kirjaa. Tuossa on ennen nukkumaan meno vielä ja nyt heräsin ja tälleen. 3. paastopäivä menossa vesipaastolla ja sitten oli se 1 mehupaastopäivä, kun oli silloin 2. Mutta... Eli periaatteessa ne edes, mitä se haluaa laskea, mutta vesipaasto on 3. Ja vähän oli tossa, kun mä heräsin jo aikaisemmin, niin ei 2, niin oli se, että ei nyt ei kyllä pysty nousemaan. Että nyt on todella heikkona, että jatkanko enää. Mutta nyt kun heräsin, niin oli taas, kun nukuisit siellä tunnin jotain lisää, niin kyllä nyt jaksetaan. Näin mennään. Tietysti sitten levätä, jos se vaatii sen, että enemmän lepoa, niin sitten se on se juttu. Mutta vesipaastossahan tulee ne hyödyt sitten siinä 3. päivän aikana tai jotain, jotkut sanoo. Se on aika paljon kehosta kiinni, mutta kyllä tässä on niitä hyötyjä alkanut tulla tai niin kuin keho selvästi polttaa niitä kuona-aineita ja turhia soluja ja muita, mitkä on sitten siellä, niin kuin, mitkä lihavoittu tai muuta, mutta eli sitä rasvaa poltetaan ja niin edespäin. Ja mutta sitten jos haluaa niitä henkisiä juttuja, niin sitten kantsi vetää se viikko kyllä. Sitä henkistä fiilistä siihen, että tulee se euforia ja sitten myös se, että pystyy näyttämään itselle, että pystyy siihen. Ja tavoite on nyt tuonne aurinkopimennyksen jälkeen ainakin. Se olisi sitten 6 päivää vesipaastoa vai 5 päivää, mitä se on sitten. Pitää laskea tuosta kalenterista. Eli nyt ollaan 3. päivässä, eli sunnuntai olisi 4., maanantai olisi 5. Silloin tulisi 5 päivää täyteen ja tiistai oli sitten sen jälkeinen päivä olisi 6. päivä sitten vesipaastoa tosiaan joo. Katsotaan miten mennään ja mä en nyt ole mitään stressiä, mä menen fiiliksen mukaan. Tavoite on 7 päivä, jos se ei tule täyteen, niin sekin on ihan ok. Mulla oli kuitenkin siinä se 1 päivä vesipaastoa ja sitten mä rupesin laskemaan, että oliko mulla 1 vai 2 päivä. Mä en itse asiassa oikeasti osaa sanoa. Itse asiassa mulla oli, nyt mä muistan joo, kun mulla oli se, kun mä join viime kuun lopussa, kun oli nämä pääsiäisjuhlat ja tai tämmöiset syötiin vanhempien kanssa lammasta ja sitten juotiin viiniä ja muuta, niin se seuraava päivä oli tavallaan vähän niin kuin paasto, että silloin mä vedin mitä mehuu silloin, mä muistan. En vetänyt, mä vedin vettä, mutta siis mä vedin yhden pizzaslaissa, mikä mulla oli jäänyt jääkappi, että se oli niin kuin se juttu. Sitten oli se mehupaasto, kun mä vedin vaan mehua. Miten se meni? No aika lailla paasto on silti ollut ne pari päivää siinä, mutta 1 päivä on ainakin ollut mehupaastoa ja sitten 3 päivää vesipaasto. Niin joka tapauksessa on aika niin kuin paastona menty jo, mutta on ihan tyytyväinen. Mutta tarkoitus tosiaan on 7 päivää se vesipaasto, katsotaan päästäkö sinne vai ei, jos ei päästä, niin sitten ei päästä. Mutta joo, ja nyt on tarkoitus sitten... Tänään
Kun eilen puhdistelin noita sufopryhmän energioita, niin tänään jatketaan. Eli 15 000 ryhmä on aika iso ryhmä, niin siellä on paljon puhdistettavaa. Tai ei ole paljon puhdistettavaa, mutta siellä on muutama tyyppi, mikä sitten pilaa sitä 15 000 ryhmää. Esimerkiksi Suomen Galaktiliiton ryhmä, mä katsoin just 10-15 uusinta artikkeliä, mitä on postattu, niin ei yhtään nauruhymiä niissä. Ei yhtään. Porukka tietää, että yleisesti nauruhymiöt käytetään pilkkatarkoitukseen. Mä koitin tuossa olla vaihtoehtoisia käyttötarkoituksia tuolla kyselin. Ei ole vielä selvinnyt yhtään vaihtoehtoista käyttötarkoitusta. Ja jos sitä yleisesti käytetään, niin kannattaako sitä muutenkaan käyttää? Ja sitten mä rupesin eilen sitten ihan mielenkiinnolla, että tehdäänkö sitten semmoinen kielto, kun ihmiset on sitä valittanut, että täällä nyt on taas porukka nauruhymiöilee täällä SUFA-ryhmässä. Ja siellä on aika monessa artikkelissa, jos mä katson 10-15 uusinta, niin siellä on varmaan 10, tai 15 uusinta, niin varmaan 10 on nauruhymiöitä laitettu. Miksi? Mä ymmärrän, että niistä on okay, kaksi tai yksi on ollut huumorijuttuja, niihin pitääkin nauraa. Mutta jos puhutaan asiallisesta postauksesta, miksi? Sanokaa te mulle, miksi laitat asialliseen postaukseen nauruhymiön? Ihan rehellisesti, laitatko ilkkumistarkoituksessa? Mä tiedän, että porukka tekee sitä. Mä tiedän, että mä oon itsekin joskus tehnyt sitä, voi myöntää asian. Mutta onko vaihtoehtoisia käyttötarkoituksia? Ja sitten täällä mä yhdeltä kyselin sitä tarkkaan ja jankkasin sitä, koska se oli mulle tärkeä asia, niin jankkasin aihetta. Aluksi mä olin ollut hänen ykserin yhteydessä, hän ei siihen vastannut, mutta sitten tuolla kun tein sen kyselyn, hän sinne sitten rupesi säätämään, että ei, tämä on nyt ihan naurettava. Hauska juttu. Ja se, että jos on niin hauska fiilis, että laittaa johonkin asiallisen postauksen sen hymyön, niin kerro nyt sitten, että mikä oli niin hauska läppä, että mikä sua nyt naurattaa niin paljon, että piti laittaa. Että ihan man to man. Siis mulla on paksu nahka ollut itselleni, ei mua ole niinku haitannut, mutta sitten kun mä huomaan, että ryhmässä on semmoista pahoinvointia, niin ylläpitäjänä mun tarkoitus on sitten parantaa se ryhmän fiiliksiä. Niin tein tommosen kyselyn nyt siitä. Ja sitten mä ajattelin, että otetaan sitten, tehdään Zoom-keskustelu tänään SUFOP-ryhmäläisten kesken. Otetaan sinne kaikki ylläpitäjät, jos ne kerkee. Ja otetaan sinne niitä tyyppejä, ketkä on nauruhymiöillyt. Heillä on nyt oikeus kertoa, miksi he on käyttänyt, mitkä heidän tunteet on ollut sillä hetkellä ja muuta. Luultavasti on jotain purettavaa traumaa siellä. He on oppinut sellaisen tavan toimia. Esimerkiksi koulussa on kiusattu ja naureskeltu. Tai sitten oma isä on, tai oma äiti on sitten pahimmillaan on niin naurannut, kun itsellä on ollut hyviä vakavia ideoita tai jotain. Niin on vähän niin kuin naureskeltu. Sitten on opittu se vääränlainen käyttötapa, se on jäänyt tämmöiseksi traumaksi sitten. Ei ole tajuttu, että sehän oli muuten väärin. Että saa olla ihan vakavia, pohtivia mielipiteitä ilman, että niillä tarvitsisi nauraa. Tätä ruvetaan nyt käymään läpi. Mielenkiinnolla kuuntelen, onko mitään vaihtoehtoisia käyttötapoja niille. Ja käydään se prosessi tuolla läpi, että ihmiset saa kertoa, miten loukkaavasti he ovat oikeasti kokeneet sen, että he laittaa asiallisen postauksen, koska tuolla on oikeasti muutamia tyyppejä sanoo, että he ei uskalla sinne postata enää. He ei pysty, koska siellä ilkutaan ja nauretaan. Mä oon ilkumiskommentteja poistanut sieltä. Mä oon antanut ilkkujille panneja, mutta toi nauruhymien juttu on vielä nyt. Siitä on nyt äänestys, että pitäisikö se kieltää. Ja viimeksi kun katoin, oli joku 68%, niin haluaa kieltää sen. 10% ei halunnut kieltää ja sitten en osaa sanoa, oli yksi, siinä oli jotain, että kaikille naurille saman tien bannit. Ja se ryhmä ei kauheasti, 15 000 ryhmä sitten menettäisi. Siinä yhdessä keskustelussa oli 6 nauruhymiä. Ei kun 8, 7 tai 8, 6 tai semmoista. Kuitenkin sitten oli 50 peukkuu tai 40 peukkuu tai tällaista. Se on pieni osa ryhmästä. Siitä alkuun lähtisi varmaan nyt 10 ihmistä banneille, jos mä katsoisin 3 uusinta viestiä, mitä se on nauruhimia. Mutta se vaikuttaa. Pieni osa vaikuttaa. Se on pienempi paha, jos se saa bannia. Mutta mä haluan käydä asiat läpi, että niiden traumat poistuisi, niin ei toistuisi jatkossa. Ja sitten, että okei, no kielletäänkö samanlaiset vihaajat ja itkuihin, kyllä. Ei niitä tarvitse käyttää. Ne kielletään
niihin asiallisiin keskusteluun ne kielletään. Jos on semmoinen keskustelu, missä käydään läpi jotain vakavaa aihetta, mikä on todella paha juttu ja muuta, siihen saa laittaa vihamiikkuhymiä edelleenkin. Jos on humorikeskustelu, niin edelleenkin saa laittaa nauruhymiä. Siinä ei paljon menetä, jos sitä hymiä ei voi käyttää. Se voi sitten kommentoida sit sen asian, jos on sitten silleen, että joku juttu. Että omasta mielestä tämä oli niin hauska, kun sä laitoit tämmöisen totisen jutun. Olipa hauska ja nauruhymiä. Okei, ehkä se menee läpi sitten. Mutta jos siinä viestissä on vilkkumissa hävinnyt, ainakin tuli suoraan sanottuja bannit. Näin mennään. Eli Sufok-ryhmä on tärkeä, siellä on 15 000 ihmistä, se on aika iso. Jos sinne saadaan sama ilmapiiri kuin Suomen Kaakelaisen liiton ryhmään, niin ai että, ihmisten hyvinvointi paranee sitäkin kautta. Lähdetään puhdistamaan tuota Facebookia omilla toimenpiteillämme. Ja mä aion siellä sitten myös siinä Zoom-keskustelussa kerätä ideoita, miten voidaan parantaa ilmapiiriä, miten ihmiset haluaisivat, että siellä niinku ilmapiiri paranisi ja minkälaisia kehitysehdotuksia ja muita ja niin edespäin. Ja joskus se on se modernatseilu sitten se juttu, mutta katsotaan vaihtoehtoisia toimenpiteitä siihenkin. Tuun kertoa siitä prosessista myöhemmin. Nämä on tosiaan kuvattu joku viikko ennen sitten tai jotain, mutta joka tapauksessa, eli kun katsotte tätä videoa, niin puhdistusprosessi on varmaan siellä tehty toivottavasti. Mutta joo, tällaista. Kerron sitten, miten päivä etenee tästä, kun tuossa ilmalla lisää.